pjenosti damine, volta spot the. So, spot volta tarkoittaa sitä, että kumpikin tekee sen. Da, da, da. Tai toiseen suuntaan. Da, da, da. Tai voimme tehdä sen solo spot volta niin, että me teemme 4 voltaa. Kierin 2 kertaa ympäri. Y, a, ka, a, ko, a, ne. Ja y, a, ka, a, ko, a, ne. Tai me voimme tehdä sen 4 voltaa.